No niin, nyt kun ollaan saatu tallennukset käyntiin, niin voidaan sitten aloittaa. Eli tervetuloa kaikille Ville SmartLink-webinaariin. Tämä on meidän ensimmäinen webinaarimme. Mä oon Anna-Linna. Mä oon Ville Machinesillä digitaalisten palveluiden projektipäällikkö. Ja mulla on toisena SmartLink-asiantuntijana täällä Antti Lindström, joka on Ville Machinesillä tuotepäällikkö. Ja Tervetuloa vaan munkin puolestani. Joo. Meillä on tänään sit aiheena tosiaan SmartLinkin käyttöliittymä ja dashboard. Sitten on konenäkymä ja alueraportti. Ja tosiaan saa keskeyttää minut kysymyksillä. Voi avata mikin tai sitten chattiinkin voi laittaa kysymyksen. Ja meillä on myös kysymyksille sitten varattuna aikaa ihan lopuksi vielä, jos ei tähän väliin kehtaa huudella. No niin, lähdetään sitten liikkeelle. Eli tässä on SmartLinkin kirjautumissivu. Tuolla ylhäällä on sitten jo kielivalikko. Ja tähän siis annetaan se sähköposti, jolle se tunnus on tehty ja sitten se itse luotu salasana. Tuolta vielä Suomi. Noin. Eli ensimmäinen näkymä, mikä tulee, on dashboard-näkymä. Ja me mennään siihen kohta vähän tarkemmin, mutta käydään ensin läpi vähän näitä reunoja. Eli täällä vasemmassa reunassa on päävalikko, jossa ylimpänä näkyy sitten oma nimi ja se sähköposti, jolla on kirjauduttu. Sitten tästä pääsee dashboardiin. Sen alla löytyy koneet, lista ja kartta. Sitten löytyy oma organisaatio, josta voi tarkastella oman organisaationsa tietoja. Ja sitten on kohta raportointi, jonka alta löytyy manuaaliraportti, tilatut raportit, alueraportointi ja alueet. Ja täällä alimpana on sitten uloskirjautumisnappi. Sitten täällä yläpalkissa on tämmöinen haku. Se on tarkoitettu dealereille ja huollolle. He voivat sieltä helposti hakea tiettyjä koneita sitten pidemmästä listasta. Sen vieressä löytyy infonappi. Kun sitä painaa, aukeaa ohjeet. Eli tässä on aiheittain ohjeita, mukaan luettuna niitä, mitä tänään käydään läpi tässä webinaarissa. Ja yksi, mikä on tärkeää, täältä löytyy myös uudestaan nuo EULA-ehdot, eli loppukäyttäjän lisenssisopimus, jos sitä haluaa vielä tutkia. Sitten täällä iin vieressä on kello. Kello tarkoittaa ilmoituksia. Ja ne näkyy tässä sitten listassa ja ilmoituksia tulee esimerkiksi siitä, että koneessa on jäänyt sähköt päälle, vaikka moottori on sammutettu. Ja sitten tulee myöskin tulevasta huolloista tulee ilmoitus tänne ja sitten aktiivisista vikakoodeista. Semmoisia meillä ei nyt tässä listassa ole. Ja sitten tosiaan kielivalikko löytyy täältä oikeasta yläkulmasta. Siinä on englanti ja ranska ja suomi valittavana. Mutta palataan nyt tänne dashboardiin. Eli otetaan tähän nyt ensin noin, että saadaan Donitsin näkyviin. Niin tosiaan tässä on aikavalitsin. Eli täältä aukeaa sitten kalenteri, josta voi valita alkupäivän. Ja sitten toinen kalenteri, josta valitaan loppupäivä sille tarkasteltavalle ajanjaksolle. Ja sitten löytyy pikavalintana viimeiset 24 tuntia, viimeiset 7 päivää ja viimeiset 30 päivää. Ja tässä kannattaa muistaa se, että pisin kerralla haettava ajanjakso on puoli vuotta. Sitten Donitsiin. Eli tässä näkyy nyt sitten, missä suhteessa konetta on käytetty näissä eri käyttömoodeissa. Eli tässä on esimerkiksi nyt tämä sininen on tyhjä käynti.
Ja tuo luku tuolla perässä on tunteja, eli tässä on vähän yli 2,5 tuntia ollut tyhjäkäyntiä tarkastelun välillä näillä koneilla. Sitten täältä löytyy esimerkiksi moottori pois päältä, eli sähköt on ollut päällä, mutta moottori ei ole käynyt, se on vähän yli puoli tuntia. Ja vähän yli tunti on sitten käytetty sylinterihydrauliikkaa ja tai kuormainta koneen liikkuessa. Ja siirtoajoa on ollut puolisen tuntia. Sitten tässä lukee polttoaineen kulutus litroina ja CO2-päästöt kiloina tältä tarkasteltavalta ajanjaksolta. Ja myöskin sitten se kokonaisaktiivinen aika. Täällä alhaalla on sitten lista mun organisaation koneista. Täällä näkyy sitten yksittäisen koneen aktiivinen aika tarkastelun välillä ja polttoaineen kulutus esimerkiksi. Ja sitten täällä on kuinka pitkä aika on seuraavaan huoltoon. Ja tosiaan jos tästä klikkaa konetta, niin pääsee sen koneen omalle sivulle täältä suoraan. Ja jos me nyt otettaisiin tästä lähempään tarkasteluun vaikka helmikuu. Näin. Silloin on ollut aika paljon ajoa. Niin tänne ilmestynyt tänne listaan tällainen nimetön kone. Ja tämä kone on tosiaan sellainen, että se on pari kuukautta sitten myyty, mutta me pystytään silti tarkastelemaan sen tietoja siltä ajalta, jolloin se on ollut meidän omistuksessa. Eli me ei nähdä sitten enää tietenkään toisen omistajan alla niitä tietoja. Ja palataan vähän ylöspäin. Täällä ylhäällä oikealla näkyy 3 keltaista nappia. Lataa CSV, tulosta ja tilaa. Niin tämä lataa CSV on sellainen, mikä tänne tosiaan lisättiin ihan asiakkaiden toivomuksesta. Me yritetään kyllä toteuttaa asiakkaiden toiveita aina kun mahdollista. Ja tosiaan, jos teillä on jotain kehitysehdotuksia, niin me kuullaan niitä mielellään. Ja palautetta voi antaa esimerkiksi sitten täältä oikean reunan palautetäpästä. Ja jos me nyt ladataan täältä sitten CSV, niin tähän tulee tosiaan näkyviin, mutta sitä ei kannata tästä klikata, vaan kannattaa mennä Exceliin, avata tyhjä taulukko, sitten täältä otetaan kohta data, sitten get data, from file ja from text CSV. Noin. Ja sitten ladatuista tiedostoista otetaan se, mikä juuri ladattiin, import, ja hyväksytään painamalla load. Niin nyt tämä Excel-taulukko näkyy niin kuin pitääkin, sinne ei Excel lisäile mitään ylimääräisiä päivämääriä tai muuta itse keksimiään asioita, vaan tämä on nyt se, miten sen kuuluisi näkyä. Ja täältä voi sitten tosiaan näitä arvoja helposti siirtää vaikka muihin Exceleihin. Sitten seuraava keltainen nappi on tulosta. Siitä kun painaa, niin aukeaa tämmöinen esikatselu. Eli saa tulostettua juurikin sen näkymän, mikä siinä dashboardissa on. Sen voi tulostaa paperille tai tallentaa PDF-nä. Ja viimeisenä on tilaa nappi, ja sen avulla voidaan tilata ajastettu raportti. Me ei mennä siihen nyt tällä kertaa, että me jätetään se sitten myöhempään webinaariin näiden erilaisten tilattujen raporttien käsittely. Nyt sitten mennään taas tänne vasempaan päävalikkoon ja kohtaan koneet. Ja täällähän on alapuolella lista ja kartta. Niin mennään nyt ensimmäisenä tänne karttaan. Ja täällä me nähdään meidän 4 konetta kartalla.
Eli täällä on ilmeisesti Loimaalla 1, Vantaalla 1 ja 2 tuolla Oulussa. Ja Oulussa on muuten sitten Oulun oikeat konepäivät huomenna ja ylihuomenna. Ja siellä on tosiaan näytillä nyt sitten 2 Villeä Vihurin teknisen kaupan toimipisteellä. Mutta kun tarkastellaan nyt tätä yksittäisen koneen markkeria, niin tosiaan markkeria klikkaamalla saa auki tämän tarkemmat tiedot. Ja kun tämä on keltainen tämä markkeri, se tarkoittaa, että kone on ollut aktiivinen viimeksi yli 24 tuntia sitten. Mutta sitten kun sujahdetaan tänne Ouluun, niin täältä me löydämme eriväriset markkerit. Eli vihreä kertoo siitä, että kone on ollut aktiivinen alle 24 tuntia sitten. Punainen markkeri taas sitten kertoo siitä, että kone on lähettänyt vikatiedon alle 24 tuntia sitten. Ja täällä on sitten tosiaan iso keltainen nappi, josta pääsee sinne koneen omalle sivulle. Me ei mennä nyt tätä kautta, vaan mennään tänne vasemmalle ja kohtaan lista. Ja tässä on taas listattuna minun organisaation koneet. Ja siellä näkyykin tämä vika tämmöisenä kolmiona, ja kun siihen menee päälle, niin aukeaa tuommoinen laatikko, jossa kerrotaan lisätietoja siihen vikaan liittyen. Ja Antti voi varmaan kertoa vähän tarkemmin, mitä tähän vikaan liittyy. Kyllä joo, tämä on ihan tarkoituksella tehty vika tänne, että pystyttiin demota tätä ominaisuutta nopeasti. Eli nämä koneet, mitkä tässä listassa on, nämä on Vihurin koeajokoneita. Ja nyt 2 näistä koneista on esillä siellä Oulussa, ja Oulussa meidän avulias myyjä kävi tekemässä vian yhteen koneeseen. Ja se, että kun vikakoodi tulee, niin se ei tosiaan välttämättä kerro siinä koneessa olevasta viasta, vaan vian voi aiheuttaa myös esimerkiksi käyttäjä virheellisesti toimimalla, kuten tässä tapauksessa. Eli siellä sitä konetta käytettiin yli 2 minuuttia siten, että siellä oli moottorihydrauliikka päällä, mutta ei työlaitetta, jolloin moottorihydrauliikka paino pumpulla hydrauliikkaa käytännössä liittimiä vasten, ja siellä koneessa oli meidän viitearvojen yläpuolella oleva hydraulipaine, ja kun se oli sen tietyn määrän yli, niin siellä koneessa syntyi tämmöinen vikakoodi, ja se on tosiaan täällä nähtävissä täällä SmartLinkin kautta. Siitä tulee info myös kuljettajalle, eli se näkyy siellä koneen näytöllä, mutta se tieto tulee myös näkyviin tänne. Tämmöisen vastaavan vikakoodin tai näitä vikakoodeja syntyy esimerkiksi siitä, jos se kone sammutetaan väärällä tavalla, tai sitten jos siellä on ihan oikea vika. Eli tämä informaatio kertoo siitä, että minkä tyyppinen ongelma siellä on ollut, ja näitä tietoja seuraa sitten myös tietenkin koneiden omistajien ohella myös huollot, eli kun näille koneille on omat huollot, niin myös huolloilla on pääsy nähdä näihin tietoihin. Ja päästään sitä kautta ratkoon ongelmat ajoissa. Juuri näin. Klikataan vikakoodi pois ja valitaan täältä kone. Ja klikkaamalla päästiin tämän kyseisen koneen omalle sivulle. Eli täällä ylhäällä näkyy vielä koneen nimi ja omistaja ja rekisteritunnus. Sitten tässä keskellä on karttanäkymä. Sitten täällä alareunassa on ensimmäisenä perustiedot, taas nimi, malli, VIN ja muita tietoja. Vierestä löytyy anturitiedot. Ja nämä tiedot on nyt ne tiedot, mitkä kone on viimeksi lähettänyt tänne meidän järjestelmään. Eli täältä voi tarkistella esimerkiksi näitä eri lämpötiloja ja paljonko on aikaa huoltoon ja niin edelleen. Täällä oikealla on niin sanottu aikavalintaikkuna. Ja
avataan tästä kartta, niin kartassa on jotkut päivät ympyröity keltaisella. Se tarkoittaa sitä, että kone on ollut sinä päivänä aktiivisena. Ja me voidaan nyt valita vaikka helmikuun 16. Silloin on ollut aktiivisia aikoja ja me saadaan ne ajat näkyviin sitä alapuolelta. Ja otetaan nyt tarkasteluun vaikka tämä ylin aktiivinen aika. Siinä on hyvä pätkä, niin katsotaan mitä tietoa se meille antaa. Niin. Siirryttiin ilmeisesti pois Oulusta ja Jyväskylään näköjään. Eli siellä on tehty hommia 16. päivä. No, tässähän nyt näkyy hienosti koneen kulkema reitti, mutta mitä nämä värit sitten tarkoittaa? No se selviää sillä, että laitetaan tämä aikavalintaikkuna ensin sivuun, noin. Ja sitten kartan oikeasta yläkulmasta avataan nämä selitykset. Eli värien selitykset löytyy sieltä. Ja täällä näkyy esimerkiksi, että vihreä on siirtoajoa. Okei, sitä on ollut ton verran. Pistetään se piiloon kokonaan. Ja liikkuvaa työtä on tehty tommoset pätkät. Kone on ollut tyhjä käynnillä nuo keltaiset pisteet. Ja sitten on pinkki piste, kun koneessa on ollut sähköt, mutta moottori on ollut pois päältä. Eli tämmöisiä kaikkia tietoja me saadaan ihan vain tästä karttaa katsomalla. Ja tosiaan kun menee tämmöisen kirkkaamman pallon kohdalle, niin siihen aukeaa sitten tarkka ajankohta, milloin se datapaketti on siitä tullut meidän järjestelmään. No, nyt kun meillä on tarkastelussa aktiivinen aikaväli, niin me voidaan mennä tänne telemetriaan. Ja tosiaan meillä pitää olla joku aktiivinen aikaväli valittuna, että tänne tulee arvoja. Sitten menemme kohtaan hae telemetriatietoja ja se avaa tänne koko listan kaikki tarjolla olevat telemetriatiedot. Ja näitä on noin 200 arvoa yhteensä. Eli kannattaa käyttää sitten tätä hakua. Noin. Haetaan vaikka lämpötiloja, ja niitäkin on tässä jo 11, mutta on jo paljon hallittavampi tuo lista kuin se edellinen. Eli kannattaa ihan rohkeasti käyttää tätä hakua, ja nämä termit tosiaan on nämä englanninkieliset vakiotermit, millä sitten löytyy tieto. Ja me voitaisiin nyt valita tähän pari käyrää näkyviin, eli otetaan vaikka kumulatiivinen keskikulutus ja laskennallinen keskikulutus. Noin. Siinä ne ovat. Nyt sitten kun tarkastellaan näitä käyriä, niin siellä alapuolella kulkee tietysti aika. Ja kun mennään käyrässä tiettyyn kohtaan, niin me nähdään siinä se tarkka aikaleima ja myöskin se tarkka arvo. Eli tuossa se muuttuu, kun siirtää osoitinta siinä käyrän päällä. Ja sitten esimerkiksi, jos me klikataan käyrää, näin, niin karttaan tulee merkki sille kohdalle, mistä se arvo on mitattu. Ja Antti voikin sitten kertoa vielä vähän lisää näistä muista arvoista. Joo, näistä Annan valitsemista arvoista tosiaan sen verran, että meidän asiakkaille tosi keskeisiä ja tärkeitä arvoja on polttoaineen kulutus ja sitä kautta tietysti CO2-päästöt, joita molempia tämä meidän SmartLink-järjestelmä seuraa hyvin tarkasti, niin näistä Annan
valitsemista tiedoista tosiaan toi nyt tässä pinkkinä oleva, eli keskikulutus on sellainen, jota se kone laskee itse jatkuvasti hyvinkin tarkasti. Nämä arvot lähetetään useita kertoja minuutissa SmartLinkiin, mutta se kone itse laskee niitä vielä tarkemmalla syklillä ja ilmoittaa ne sitten, jolloin päästään hyvinkin tarkkoihin arvoihin näiden osalta. Mutta keskikulutus on tosiaan se pinkki, ja tuo kumulatiivinen kulutus, minkä Anna jo mainitsi, niin se on käytännössä, kun moottori käynnistetään, niin se aloittaa aina nollasta, ja sitten se laskee, että kuinka paljon siitä edellisestä moottorin käynnistyksestä on polttoainetta kulunut, ja se nousee käyrä, ja tuossa tosiaan, kun se tipahtaa tuossa noin vähän 9 jälkeen, niin siinä kohtaa moottori on sammutettu hetkellisesti, jolloin tuo käyrä on tippunut alas. Ja huomaa myöskin tässä tuosta pinkistä käyrästä sen, että mitä pidempään se kone on päällä, niin sen tarkemmin se laskee sen keskikulutuksen. Mutta jos nyt pistää hiiren siihen vähän ennen sitä välisammutusta sen pinkin käyrän päälle, niin sieltä näkee sen koneen keskikulutuksen. Se on aika paljon ajettu siirtoajoa, niin siellä on 4,7 litraa tunnissa sen keskikulutus ollut tohon väliin. Itse asiassa voidaan noita, kun Anna puhui noilla hakusanoilla, niin yksi asia, mitä sieltä voi tarkastella, on nopeus, eli speed. Niin kirjoitapa Anna sinne speed. Ja nopeuksiakin meillä on monia erilaisia, mutta yksi, mikä kiinnostaa tuohon siirtoajon liittyen, on tuo vehicle speed, eli koneen nopeus. Ja sen kun painaa päälle, niin siellä näkee, että tosiaan tuossa lopussa, missä se keskikulutus on hiukan noussut, niin siinä on siirtoajo ilmeisesti tultu tänne varikkoalueelle, missä toi kartan kuva on niin paljon siellä on huiput ollut nopeudessa siinä, joku piikki ylhäällä. 3,8, se on ollut tämmöistä vajaata 40 se siirtoajo nopeus, eli juurikin se, mikä on tämän Ville 475 huippunopeus. Ja näin. Sitten haippa sinne uudestaan speed-hakusana, niin otetaan sieltä vielä toinen speed-arvo, eli engine speed on siinä listan ylimmäisenä. Sieltä pystyy seuraamaan moottorin kierroslukua, ja siellä kun näkyy juurikin tuossa, kun on sanottu, että moottori on sammutettu, niin tuolla se punainen käyrä tipahtaa tuonne ihan alas asti. Ja sitten siellä on muutamia tuommoisia tasaisia suunnilleen tuossa 8:15 aikaa on tuommoinen vähän pidempi viiva, niin tuossa kohtaa on ollut tyhjäkäyntiä, eli se kone on ollut paikallaan tyhjäkäyntiä käymässä. Nyt kun otetaan muutamia käyriä lisää, niin voitaisiin pistää nuo polttoainekäyrät tuosta jo piiloon. Niin, eli näitä voi tästä piilottaa ja ottaa näkyviin ihan sen mukaan, mitä asioita sieltä haluat tarkastella. Ja niin kuin sanottu, että täällä on noin 200 arvoa, mitä se kone lähettää useita kertoja minuutissa, jolla saadaan aika hyvä tilannekuva siihen, että mitä se kone siellä on tekemässä. Ja näistä tiedoista nimenomaan tämä päättely, kun Anna esitteli näitä värikoodeja ja samalla tavalla sitten myöskin, kun siellä dashboardissa kerrottiin, että listataan sitä, että mitä se kone tekee, niin ne päättelyt tehdään näistä tiedoista. Eli tarkoitus on esittää se tieto visuaalisesti helposti, mutta jos on tarve, niin täältä päästään hyvinkin tarkasti siihen tietoon käsiksi. Yksi asia, mitä tällä koneella tehdään, on käytetään tietenkin kuormaajaa, eli semmoinen tieto täällä myös kerrotaan, eli semmoinen arvo kuin loader active, eli kun kirjoitat loader ja väli A, niin sieltä löytyy tasan 1 arvo, niin sen kun pistää päälle. Nyt siellä on noin meidän arvot vähän isoja, niin pistäpä ne muut arvot siitä piiloon, niin näkee. Eli tämä, joo, niin nyt siinä on niin 0 ja 1, eli silloin kun toi on ylhäällä toi merkki, niin silloin on kuormaajaa käytetty. Eli tästä näkee suunnilleen myöskin sen, että milloin ja missä sillä koneella on työskennelty, ainakin kuormaajan osalta. Tästä noin välit, kun se ei ole ollut aktiivinen, niin on todennäköisesti ollut niitä hetkiä, kun sillä on siirto ajettu tai vastaavasti, että kone on ollut paikallaan. Tähän liittyen itse asiassa voidaan katsoa toinen arvo, eli kirjoitapa door.
niin katsotaan, että koska koneen ovi on ollut auki. Se puolestaan kertoo sitten taas niitä hetkiä, kun kuljettaja on todennäköisesti poistunut koneesta tai muuten vaan sitten avannut ovea. Ja näillä tiedoilla päästään tosiaan sitten kiinni siihen, että mitä saadaan paremmin se tilannekuva, että mitä sille koneelle on milläkin hetkellä ollut tapahtumassa. Mutta tässä nyt muutama tämmöinen esimerkki siitä, että mitä täältä tiedoista on pääteltävissä. Me myöskin jatkuvasti sitten kehitetään, ja se on oikeastaan se, missä tarvitaan myös meidän käyttäjien ajatuksia ja ideoita, että miten tätä tietoa voisi hyödyntää paremmin ja monipuolisemmin, mutta että se kaikki on täältä haettavissa. Ja Anna voi ehkä seuraavaksi esitellä sitten yhden ominaisuuden, joka tänne on kehitetty, mikä nimenomaan liittyy tähän polttoaineen kulutukseen ja sen tiedon tutkimiseen. Joo. Mutta katsotaan ensin tähän jäi nyt sitten vikakoodit. Eli kurkataan ne nyt äkkiä. Eli tällä koneella ei ole nyt tarkasteluvälillä ollut yhtään vikaa, mutta ne tosiaan listattaisiin sitten tähän. Tulisi se koodi ja mistä se on tullut ja toistuvuus ja koska se on tullut. Ja meillä on nyt tämän vikakoodinäytön kanssa semmoinen, että meille on tulossa vikakoodihistoria seuraavassa päivityksessä, mikä tarkoittaa sitä, että koneen koko vikahistoriaa voi tarkastella kerralla, eli ei tarvitse tietää sitä ajanväliä etukäteen, milloin siellä on ollut vika. Ja tosiaan tänne jää sitten vikana myös tulee näkyviin semmoiset niin kuin ei niin vakavat asiat kuin esimerkiksi, että kone on sammutettu vaikka väärin, niin kuin Antti siinä alkuun jo mainitsikin. Mutta joo, nyt sitten siirrytään alueraportointiin. Eli mennään taas tänne vasemman reunan päävalikkoon. Sieltä löytyy alhaalta alueraportointi ja alueet. Ja jotta me voidaan tehdä alueraportointia, me tarvitaan alue. Eli täällä meillä on nyt 3 valmista aluetta jo. Voidaan kurkata, miltä se näyttää. Okei. Tämä on Vantaan toimipiste. Mutta tämä ei ole nyt se, mitä me halutaan tarkastella, eikä nämä muutkaan oikein nyt sovi tähän tarkoitukseen, niin me tehdään sitten uusi alue. Eli klikataan täältä lisäalue. Keksitään joku hieno nimi sille. Näin. Ja sitten ruvetaan piirtämään. Eli tässä tulee ensin ohjeistusta, eli vähintään 3 pistettä ja enintään 20 pistettä ja aloita piirtämisestä, aloitetaan piirtäminen. Mutta ensin haetaan kartta oikeaan kohtaan. Mennään Uusisaareen. Tänne näin pääkaupunkiseudulle. Se on siellä Otaniemen ja Seurasaaren välissä. Mutta sitten aloitetaan se varsinainen piirtäminen. Näin, klikataan sieltä. Ja sitten aina klikkaamalla se tekee tuommoisen kiinnityspisteen, mistä voi sitten vetää linjan seuraavaan pisteeseen. Otetaan tuo Lehtisaarikin tuolta mukaan. Noin. Ja noin. Ja nyt kun me ollaan tyytyväisiä tähän meidän rajaukseen, niin sitten klikataan täältä, että lopeta piirtäminen. Näin, se muuttuu siniseksi, niin me tiedetään, että siinä on nyt validi alue, jota me voimme tutkia. Ja sitten klikataan valmis. Siirretään vähän karttaa noin, tuolta se näyttää se meidän alue. Ja sitten tallennetaan alue. Ja alueen lisääminen onnistui. No, sitten me halutaan siitä se raportti. Eli mennään kohtaan alueraportointi.
Ja täällä aloitetaan sitten raportin rakentaminen. Eli me tiedetään esimerkiksi, että helmikuu on mielenkiintoinen kuukausi, koska silloin on ollut paljon ajoa. Niin otetaanpa se. Tämä tosiaan toimii samalla tavalla kuin dashboardin aikaväli valitsin, eli myöskin puoli vuotta on se maksimi tässä. Sitten kohta koneet. Me halutaan nyt tällä kertaa vain yhden koneen tiedot tuosta. Eli nyt kun on aika ja kone, niin sitten viimeiseksi valitaan vielä alue ja otetaan täältä se meidän tekemä webinaari. Ja sitten luodaan raportti. Kyseessä on tosiaan Vihurin testifliitti ja tällä kyseisellä koneella on se on ollut asiakkaalla koeajossa, joka toimii noilla alueilla tai ainakin konetta on siellä testattu niin helmikuussa. Niin siksi osataan tehdä raportti tästä alueesta, mutta se voisi ihan samalla tavalla olla jokin kohde, jossa tietty pienempikin kohde siis, jossa toimitaan. Et meillä ne Vantaan toimipisteet siellä oli ennestään, mutta tässä nyt luotiin tämmöinen uusi kohde demoa mielessä. Joo, eli hetken raksuttelun jälkeen saatiin raportti, jossa vielä kerran näytetään se alue ja sitten näytetään polttoaineen kulutus tältä alueelta ja sitten CO2-päästöt tältä alueelta ja alueella vietetty aktiivinen aika. Ja täällä alhaalla se on sitten vielä eriteltynä päiväkohtaisesti nämä tiedot. Ja tämänkin voi siis tulostaa joko paperille tai tallentaa PDF-ksi. Näin. Tämän raportin osalta oikeastaan semmoinen hyvä pointti, että tuon kautta pystyy dokumentin, jos tämän raportin tekisi jonkun asiakkaan kohdetta vasten, niin sillä saa näppärästi sieltä raportin, että paljonko koneet on ollut kyseisessä kohteessa, paljonko niissä on kulunut polttoainetta ja paljonko on siitä tullut CO2-päästöjä, niin se on tämän raportin se ydin. Kyllä. No, nyt me ollaan käsitelty kaikki käsiteltävät aiheet. Tästä webinaarista tosiaan löytyy tallenne myöhemmin, eli jos nyt jotain meni ohi, niin voi palata takaisin katsomaan sitä. Ja oikeastaan sitten mä kysyn nyt, että onko kysymyksiä? Tai sisältötoiveita esimerkiksi seuraaviin webinaareihin tai muita kommentteja. Rohkeasti vaan. Joo, täällä on Romppanen Vesa, niin Stadi ammatti- ja aikuisopistosta, terve. Terve. No nämä on ainakin, mitä nyt itse miettii, niin erittäin hyvä niin opiskelijoille näyttää näitä kaikkea. Jotta en ole vielä tällä hetkellä käynytkään näitä läpi opiskelijoiden kanssa, kun ollaan konetta pyöritelty koulualueella, niin just nämä polttoaineen kulutukset ja nämä kaikki raportoitiin, niin todella hyvä. Jotta oli ihan hyvä tulla tähän mukaan. Kiitoksia. Kiitos sulle. Kiitokset kommenteista. Ja tosiaan, jos ei, niin kuin Anna sanoi, että tästä tulee tallenne ja myöskin niin kuin jos kysymyksiä nousee jälkikäteen, niin voi meille laittaa. Ja kuten Anna sanoi, niin tuolla on tuo palautenappi, niin sen kautta pystyy myös jättämään palautetta tai kysymyksiä. Mutta jos ei muuta, niin minä kiitän kaikkia mielenkiinnosta ja toivottavasti tosiaan tästä oli teille hyötyä. Ja seuraavaan kertaan sitten. Kiitos. Joo, kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitti. Moikka.